Morjes, morjes. Tänäpä ollaan menossa Latupirtille vähän lettuja paistaa. Nyt ollaan tässä Uitontieltä ja Rongantien risteyksessä. Tässä on tämmönen postilaatikko ja roskapytty ja Rongantie jatkuu sitten tonne päin. Mulla on menopelinä tollanen Helkama Oiva tällä kertaa. Menen tästä nyt vielä jonkun kilometrin verran tuolla pyörällä ja sitten siellä loppumatkasta on semmonen 2 kilometriä kävelyä. Tässä oli tämmönen pian tasainen, missä on tämmönen auton pysäköintipaikka. Niin jätin siihen sivuun ton pyörän ja hiukan vielä mennään tätä tietä myöten tässä yhtään ylemmäs. Tästä ei pitkä matka ole. Tästä on käännytään sitten tonne metsähakkuun puolelle, eli tästä kiveltä, kun on tämmöisen kivikko. Tästä tulee tää polku josta pääsee tästä ylitteen, eli jäi pyörä tonne vähän matkan päähän. Ja nyt mennään sitten tonne Latupirtin suuntaan. Kaikki tavarat tuli mukaan ja sille. Joo, tästä ei ole kauheasti vissiin tänä kesänä kukaan pyörälläkään ajanut, kun tässä on näin pitkä tää heinikko. Nyt tässä on pieni tämmönen hieman tiheämpi koivikko, mistä mennään ensin. Ja sit aukeaa sellainen ihan traktoripolut tossa metsässä, jotka vievät sitten Latupirtille. Eli tässä on tämmönen hyvin lyhyt tämmönen kapeeta polkua oleva pätkä. Ja tää reitti täältä kautta on näköjään merkattu tollasilla oransseilla nauhoilla noihin puihin. Ja tässä nyt sitten mennään. Tää on tällaista hiukan juurakkoisempaa polkua tässä kohtaa. Ja siinä on taas reittimerkki laitettuna. Ja tästä voi myöskin kääntyä, ei tarvitse tuolta kautta kiertää. Niin tässä on vähän tasaisempi polku. Tuolla on tuollainen metsäautotien kääntöpaikka ihan tuossa lähellä, johon pääsee esimerkiksi autolla, mutta se autoreitti vaan kiertää aika paljon, koska se metsäautotie tulee tuolta Ypäjänkylän suunnalta. Tästä reitti jatkuu tätä leveämpää uraa, missä on
parempi jälki niin kohti Latupirttiä. Käännytään siis vasemmalla tämmöisestä risteyksestä, jossa toinen kanava jatkaa suoraan. Täällä on tosiaan näin hyviä nämä polut. Täällä ajetaan hyvin paljon myöskin maastopyörillä. Jälleen ollaan tulossa T-risteykseen. Tuolta oikealta tulisi se polku, joka äsken jatkui huonompana suoraan. Mutta tää on niinku parempi kulkea. Niin tästä nyt periaatteessa sitten kun tullaan tuolta T-risteyksestä, niin jatketaan jälleen kerran tänne vasemmalle päin. Ylöspäin. Tästä on joku 300-400 metriä sitten siihen Latupirtille. Sitten kun ollaan tultu se 400 metriä tätä metsäautotietä, niin sitten tässä on tällainen portti tai merkintä, jossa puissa on tämmöisiä punaisia täpliä ja näitä on näköjään pudonnut tähän maahankin näitä reitin merkintä nauhoja. Tästä jatkuu tämmönen pienempi polku sitten ja tästä on ihan 50 metriä. Ja sitten täällä on myöskin kota. Tupa on tosiaankin tehty 1966 ja tää on avoinna, eli täällä ei ole mitään lukkoja, eli siis tänne pääsee kuka vaan koska vaan, kunhan vaan tulee. Nyt on sitten 25. päivä 6. ja Petri Saarinen laitetaan tänne ylös. Katsotaan hiukan varusteita, mitä mulla tänne matkaan tuli. Eli lettutaikina valmiiksi tehty, hyvin sekossa tuossa matkalla. Sitten mulla on tässä hiukan jäljellä rasvaa. Tässä on ihan vettä meukattipurkissa. Kuksa, ruokailuvälineet. Sitten on vielä lisää tuommoista kultarypsirasvaa. Sitten tuli lettujen kanssa mansikkahillo. Tollainen. Sitten on lettupannu, muurikka. Sitten on toi juuvin keittotaso ja itse juuvi. Ja niin tässäpä nämä nyt sitten on. Näillä pitäisi täällä reissussa letut paistella. Näytti äsken niin uhkaavalta tuo ilma, että olisi voinut vaikka toi vähän sataa tossa, mutta ei se kuitenkaan sataa. Siirsin nämä vehkeet tänne sisälle ettei joudu tuossa sateeseen ja joudutaan sitten jäämään, jos se vaikka nyt sitten yhtäkkiä rupeaa kuitenkin satamaan. Niin paistellaan tässä muutamat letut ensin varastoon. Mulla on tässä tosiaankin tämmönen juuvipuupoltin. Sitten mulla on tässä tämmönen keittotaso tähän juupiin tarkoitettu keittotaso, että tässä on helpompi siirtää esimerkiksi syrjään tää paistinpannu, jos haluaa, ettei se ole tuossa tulen päällä. Ja kuitenkin niin laskea sitten tähän. Tää alkaa olemaan tää lettu tässä. Niin. Täältä se tuohon ja
Petut oli oikein hyviä ja maukkaita ja niitä tuli paisteltua tuossa 4-5 kappaletta varmaan ainakin. Ja ne oli tosi hyviä. Laitoin tuon pannun tuohon nyt vielä kuumenemaan, että siitä paistuu ja kuumenee noin kaikki rasvat palaa pois, niin sen saa sitten pakata tuo pakettiin takaisin. Eli puhdistetaan tuossa tulella tuo pannu ja tuntuu oikein hyvin se siitä lähtevän noin ylimääräiset, mitä vähän letyistä jää jäljellä, kun se raavitaan tuosta pois ja antaa ton rasvan vähän palaa tuohon pannuun kiinni. Oikein hyvät juhannuksen jälkeiset ilmat tässä nyt sitten on, ja hetken päästä lähdetään, kun saadaan nämä kamppeet takaisin, niin lähdetään kävelemään tonne polkupyörälle päin. Mutta tässä vaiheessa oikein hyvät jatkot ja nähdään taas seuraavilla videoilla.